Elämä on täynnä mahdollisuuksia. Moni antaa niiden livetä sormien välistä. Mut ei meitsi. Kun meitsi näkee mahdollisuuden, meitsi tarttuu siihen kuin hyena, eikä päästä irti. Jengi osaa käyttää niiden aikaa hyödyksi. Meillä on kaikille saman verran tunteja päivässä, mutta se on ihan susta kiinni, miten sä sen käytät. Elämässä on voittajia ja häviäjiä. Ja meitsi tietää, kumpana mut tullaan muistamaan. Moro! Moi. Alvar Pennonen, Problem Solving Analyst tuolta Businesspäivän puolelta. Morjesta. Moi. Onko se siis se haastattelija? Siis en oo. Kyllä meitsi on vähän isompi haasteen prokkiksi meidän tällä hetkellä. En oo. Mut hei, mä näytän sulle yhden videon, niin saa paremmin kuvaa siitä, että missä se oikein. Missä mennään meitsin kanssa. Katsotaan. You don't seem to understand. I am not a sheep like you people. I am that wolf in sheep's clothing. Ihan vitun kova. Have just Tähän mekin pyritään. Just tähän näin. fucking murder every single. Mä hauksa oli joku vitun luiseri koko loppuelämässä ajan. Ylitalo. Joo, ei mitään, hei, on hyvä pallotella teitsikaan. Nää huippu, terskaat. Jees. Eli mä oon Timo. Moikka. Team B, Team Etsi. Isto. Jees. Joo, ihan Timo käy kyllä. Niin. Hei, tossa on vähän sufee teikäläisellä. Joo, kiitos. Mä en juo kahvia. Kiitos paljon. Et juo kahvi. Ehkä. Oot aika pitkälle päässyt kuitenkin niinku tolla tavalla. Ei kai siinä. Enemmän meikäläisellä. Showtime. Joo. Eli kyllä. Samanlainen setti meni aamulla. No niin. Eli Jesse Ylitalo. Alvar Pennonen. Meillä lukee täällä meidän tiedoista Ylitalo, mutta se on kuitenkin sitten, se on ihan se oikea. Joo, no sä olit myyntiedustajaksi meille hakemassa, niin pyrin pitämään tätä ihan tämmöisenä rentona ja matalan kynnyksen haastatteluna, niin haluan kysyä aluksi ihan vaan, että miksi sä oot meillä hakemassa? Joo. No mulla on todella tärkeää se visio. Ja se on sellainen elementti, joka ajaa elämässä eteenpäin. Ja mä näen itseni sellaisena visiokonsulttina. Joo, meilläkin on taas otti tietenkin se visio tulevaisuudesta aika tärkeä. Täytyyhän tällaisena yhtiönä pystyy visualisoimaan nämä. Ei siinä mitään niin kuin.
Ei, sori Timetsi. Ihan pakko ottaa tää. No tsaude! Moikka, täällä Lauri Dell soittelee. No Arde moro! Se on Alvar Penno tässä Problem Solving Analyst tuolla businesspäivän puolella. Onko sulla hetki aikaa? No onhan juu, siksän tässä tosiaan lähdenkin soittelemaan sulle, että ootko sä minkälainen netin käyttäjä? Joo. Että minkälainen? Ja pistä pari hunttia siihen. Joo, ei. Mennään joku päivä Derdel closea diiliin tsiikaamaan mimmeen. No ei, läppänä. Ei midis. Mulla ei tässä yksi toinen miitti käynnissä, niin ei midis. Sori hei. Joo, ei se mitään. Sä tosiaan mainitsitkin tossa alun perin jonkun titteli. Niin. Haluaisitko vähän avata, että millaista kokemussuudet oikeasti on? Kaikki tulee joskus hetki, missä niiden pitää näyttää, mihin ne todella pystyy. Ja meitsin hetki on nyt. Hei, hyvä kun kysyit Timetsi. Tossa on meitsin stokkisalkku, niin tiedät vähän minkälaisilla levellä tässä oikeastaan ammuskellaan. Ja meitsi voi sulle pizzata parikin ideaa tässä saman tien. Sun ei tarvitse tietää kuin 3 sanaa. NFT. Ei mä tarkoitin Joo, ei, kyllä meitsi oikeesti tulee näitä ideoita, kun vauhtiin pääsee. Äijä tietää tunnin juna Turusta Tarikkaan. Joo. Kuvittele tää. Puolen tunnin juna. Mieti kuinka vitun kovaa se paska kulkee siihen kohtaan. Se on vitun loistava idea, joo? Kyllä. Kato vaikka näitäkin. Näissä L-argiinia, sinkkiä, yrttejä. Meitsi on myynyt näitä P2 myyntiä ennenkin. Äijä kyllä tietää vai mitä jo. Ja haluuks äijä vähän? Nää vittu seisoo oikeesti 247. Se oikeesti on saatana hyvä juttu. Ei kuvitella kaikkea. Niin sä oot siellä. Sehän on vittu hyvä juttu. Se on nyt oikeesti niin kuinka nopeasti saa se paska kulkemaan siinä kohtaa! Se oli niinku magic moment. Vittu meitsi oli flow-tilas. Tiedättekö te sen, kun ei edes tiedä mitä sanoo, mutta tietää sen olevan just mitä ne haluaa kuulla. Seitiohkaisia pieniä, vaan kun on sellaisia paksu roiske, semmosia oikein köydenpaksuisia rihmoja lentää oikeesti näiden kanssa. Elämässä on voittajia ja häviäjiä. Ja meitsi tietää, kumpana mut tullaan muistamaan. Mikä vittu sulla vaivaa? Mitä mulla on tarkoitus tehdä millään tosta? Mä kysyin sulta alun perinkin, että mitä kokemus sulla on. Toi ei vastannut mitenkään siihen ja mun ei just tää on niinku aloitustason paikka. Ei mun edes... Mä vaan haluan tehdä sulle erittäin selväksi, että mä en halua tehdä tätä. Mä en halua, että sä rohkaistut tästä millään tavalla. Tää ei ollut mikään onnistuminen sun osalta. Mikään mitä täällä tapahtui ei ollut hyvää. Mä en pitänyt mistään siitä. Mut meidän vaatimusten takia meillä on sen verran kovat tarpeet tällä hetkellä. Mun on vaan tilanteeseen nähden, mun on vähän pakko antaa sulta paikka. Checkmate! En halua tehdä tätä. Kun ovi sulkeutuu, niin ikkuna avautuu. Kaikki tulee joskus hetki, missä niiden pitää näyttää, mihin ne todella pystyy. Ja meitsin hetki on nyt. Harmittaa, kun jengi ei ole läsnä. Ne ei näe kaikkia mahdollisuuksia niiden ympärillä. Menestys on asia, minkä eteen pitää jaksaa painaa duunia. Ja duuniahan meitsi jaksaa painaa. Itseään voi ja pitää aina kehittää. Se ei ole mikään vuoren huippu, mikä saavutetaan, vaan se on loputon vuori, missä voi aina kautta korkeammalle. Ja meitsi on aika korkealla tällä hetkellä.